Urheilu on mulle tärkeä, koska urheilussa pärjää ja siitä voi saada jotain hyvää tulevaisuudessa. Ja siitä urheilusta on hyvä tulevaisuus, jos yrittää kovasti, jos on tavoite ja unelma. Jos yrittää saada sen, niin se on, yritys on aika kova urheilussa, mutta vaikka ei välttämättä pärjäisi aina, mutta yrittäminen on se kova tässä vaiheessa. Mun mielestä jokaisen pitäisi ainakin yrittää jotain saada. Kyllä jokainen ansaitsee hyvän ja huonon paikan. Jos on joukkuelaji, niin sit se on paljon helpompaa tavallaan, että jos vaikka ettei se ole vaan yksi jou sinne ja sitten tai silleen, ja sitten on paljon kavereita ja sitten ne rohkaisee ja sitten tukee siellä ja on silleen aina siellä apuna.